Jättiputket ovat kookkaita sarjakukkaisia kasveja, joita on aiemmin käytetty puutarhakasveina. Jättiputkien leviämistaipumuksen ja niiden aiheuttamien haittojen vuoksi jättiputkien myynti, kasvattaminen ja luontoon päästäminen on kielletty koko EU:n alueella. Olemassa olevat kasvustot pitää hävittää niin pihoilta kuin luonnostakin. Torjumiseen tarvitaan useita menetelmiä ja yksi niistä on niitettyjen kasvustojen peittäminen. Erikoistutkija Tero Hyvönen, me ollaan nyt tämä asia tontilla, jossa kasvaa jättiputkia. Ja mitäs täällä on tehty? No, täällä on ollut tällainen jättiputkikasvusto ja se on niitetty. Ja sitten on levitetty kahta erilaista katetta torjumaan jättiputkia. Mikäs näiden ero on? Joo, no me vertaillaan tässä sitä muovikatetta, joka hyvin yleisesti käytetty ja erittäin tehokas kate. Se muovikate ei päästä valoa eikä vettä läpi, jolloin se estää hyvin tehokkaasti kasvien kasvun. Mutta sen ongelma on se, että maastoon jää muovikappaleita ja sen takia hyvin yleisesti käytetty on myös erilaiset biohajoavat katteet. Ja tämä on yksi sellainen biohajoava kate, joka sitten voidaan sen torjunnan jälkeen jättää maastoon. Se häviää sinne sitten omia aikojaan. Mutta toisaalta tämä ei ole yhtä tehokas kuin tämä muovikate, koska tämä päästää jossain määrin vettä ja valoa läpi. Mutta kuitenkin niin vähän, että ne kasvit pysyvät tuolla alla. Joo, mihin aikaan kesästä tämä on niitetty? No, tämä on niitetty alkukesästä, kun nämä kasvit ei ollut vielä kovin suuria. Se on helpompi silloin niittää. Voi niittää myöhemminkin, mutta sitten siinä on hankalampi, jos siellä on vaikka kukkaputkia ja siemeniä, ne leviää niittäessä, niin niitä on hyvä tehdä alkukesästä. No, onko näitä katteita sitten vielä muun tyyppisiä kuin nämä kaksi? No, nämä on ehkä niin kuin yleisimmin käytetyt katteet jättiputkeja vastaan. Jättiputki on erittäin vahva kilpailija, se kasvaa voimakkaasti ja sitten ohuemmat ja kevyemmät katteet, myöskin paperikatteet, ne ei pysty torjumaan sitten jättiputkeja tehokkaasti. Että nämä on nykyisin ne yleisimmin käytetyt. Joo. Ja nämä on näköjään kiinnitetty tämmöisiä sinisiä muovitikoilla nämä katteet. Onko tämä niin kuin yleinen tapa? No, ne on tässä kokeessa kiinnitetty meillä näillä muovitikuilla, mutta normaalisti kannattaa laittaa vain painoksi jotain kiviä taikka puita reunoille, niin niillä pysyy hyvin paikoillaan. Joo. Tämä on aika niin kuin paksun tuntusta tämä muovi. Kestääkö tämä hyvin, että jos täällä vaikka kauris kävelee terävin sorkin päällä tai ihmiset kävelee? No, kyllä se näin uutena kestää hyvin, mutta sitten se tietenkin vuosien myötä niin haurastuu ja silloin siihen voi tulla reikiä. Tämmöistä katetta kannattaakin seurata vuosien myötä, että miten hyvin se, onko se vielä ehjä. Ja jos siihen tulee reikiä, niin laittaa sitten uutta katetta päälle. No, miksi ylipäätänsä sitten tämmöisiä katteita käytetään? Eikö pelkkä niittäminen riitä? No, se ei useinkaan riitä. Ne kasvit kasvaa sitten, jos niittää vaikka alkukesästä, niin ne sitten ehtii jo kasvaa loppukesästä. Jonkunmoiseksi pitää niittää uudestaan ja se on aika pitkä tie se niiton kautta jättiputkin torjuminen. Et katteilla saa sitten kerralla sen alueen, jos on suht pieni alue, niin hyvin tehokkaasti torjuttua. Eikä sitä tarvitse olla valvomassa siellä tulee sitä lisää putkia. No, kuinka kauan sä arvelet, että tämmöisen katteen pitää paikoillaan, että tämä kasvusto kuolee? No, jättiputket on monivuotisia kasveja, niin sanoisin nyt ainakin sen 5 vuotta, jotta torjutaan ne aikuiset kasvit, mutta sitten siemenpankissa on vielä siemeniä, jotka voi itse myöhemmin, niin niitä kannattaa sitten jälkikäteen tarkkailla vielä, että tuleeko sieltä uusia jättiputkia. Mitä sitten, jos havaitsee, kun on ottanut tämän katteen pois, niin havaitsee, että sieltä tulee uusia, niin mitä sitten pitäisi tehdä? No, jos ne on yksittäisiä kasveja, niin nehän voi kaivaa sieltä vaikka pois, nyppiä
kaivaa lapiolla ihan juurinensa pois. Ja jos näyttää, että siellä on enemmän, niin sitten vaan pitää laittaa uudestaan katetta päälle ja tehdä uusi katekäsittely. Ja jättiputkilla on isot kukinnot, että yksikin kukinto tuottaa jo paljon siemeniä. Joo, ja sitten jos ei pysty ihan näin huolellisesti torjumaan sitä, niin ainakin sellainen torjuntakeino on tehokas, että kerää ne kukinot pois, ettei päästä niitä siementämään katkoon. Ja ne kukkaputket ja kerää ne talteen ja hävittää ne. Miten ne hävitetään? Polttamalla on yksi hyvä keino. No, sopiks tää peittäminen sit muitten näitten haitallisten vieraskasvilajien torjuntaan? No, periaatteessa sopii ihan kaikkien kasvilajien torjuntaan. Toki sitä kannattaa käyttää ensisijaisesti monivuotisten lajien torjuntaan, koska ne on muuten hankala torjua. Ja Japanin tatar on toinen laji, johon tätä kannattaa käyttää. Kannattaa kuitenkin ottaa huomioon se, että Japanin tatar leviää tehokkaasti maavarsien avulla, jolloin se katettava alue kannattaa olla suurempi kuin mikä se kasvustoala on, jolloin se ei pääse levittäytymään sitten katteen ulkopuolelle. Tämä jättiputki on siitä kiitollinen kasvi, että se ei kasvata maavarsia, vaan leviää ainoastaan siemenistä, jolloin se on helpompi torjua siinä kasvustopaikalla katteiden avulla. Tämän videon sisältö ja hankkeen viestintä edustaa ainoastaan Viekas Life-hankkeen näkemyksiä. EASME, Euroopan komissio, ei ole vastuussa sivuston sisältämän informaation mahdollisesta käytöstä.